Tämä kaveri varmasti nyt kannustusta kaipaa. Christian Raif, Euroopan tilaston ykkösmies yhdessä Eusebio Katseresin kanssa. 8.27 hypätty tällä kaudella, mutta hän on vasta 11, tuloksella 7.87 ja nyt tarvitaan vähintään 7.92, jotta mennään kolmelle viimeiselle kierrokselle. Askelmerkki aivan sekaisin, mutta nyt tulee Hirmulaaki. Nyt tulee Hirmulaaki ja valkoinen lippu nousee ja sillä mennään ykköspaikalle niin, että heilahtaa. Christian Raif, Saksa hyppää niin kovan laakin tässä, että nyt hän kutittelee jopa omaa ennätystään. Se on pitkä loikka. Se on todella pitkä loikka. Nyt osuu askelkin jo paikalleen ja kun se osuu paikalleen, niin saksalainen lataa Hirmulaakin. Hirmulaaki tulee saksalaiselta 8.47, 20 senttiä ennätykseen lisää ja saksalainen menee 27 sentillä kilpailun ykköspaikalle. Joo, se hyppy on ollut siellä koko ajan karsinassa ihan samat vaikeudet. Merkki täysin sekaisin, 2 hyppyä ja kolmannella siellä vaadittavat. Tosi pitkä hyppy silloinkin. Ja nyt ihan sama homma. Äsken lankun takaa 38 senttiä. Nyt sitten vaan kylmän viileästi merkki eteen ja naama kurtussa lankulle ja kauhea hyppy siitä. Nyt on kyllä vaikeita Raifia enää tässä kisassa voittaa. Kyllä tää eurooppalaisittain on jo niin hurja tulos. Todella hurja tulos.